No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin puhua tämmöisistä nappikuulokkeista, mitkä tuli tuossa hankittua. Ja nämä on tämmöset tätä sorttia. Tän näköiset. Nämä on tämmöisen valmistaja kuin Bayer Dynamic. Ja tää malli on tällainen kuin... No nyt kiiltää. Soulbird. Nämä oli 70 hintaluokasta, että nämä on niinku silleen, no, aika edulliset. Mutta joka tapauksessa, niin mä oon aikaisemmin käyttänyt näitä Apple AirPodeja ja sitten mulla on mun menneisyydessä ollut kaikenlaisia semmosia tavallisia kuulokkeita, Bayer Dynamicin Custom One Prot ja Audio-Technican ATH-M50X ja mitä lienee, kaikenlaisia headsettejä oli silloin gameria aikoina ja tälleen, mutta mä en nykyään, mulla ei edes oo tämmösiä tavallisia kuulokkeita nykyään sen takia, kun mä oon todennut sen, että ne hajoo niin kuin aika nopeasti melkein kaikki ja sitten niissä on huonosti kestää ne nahkalärpykät, mikä niissä on korvissa, ja mä en muutenkaan tykkää pitää tavallisia kuulokkeita, niin mä nyt on päätynyt tämmöisiin nappikuulokkeisiin nykyään, ja nämä on myös hyvät silleen, kun on niinku aktiivinen ja muuta, mutta joka tapauksessa näissä tosiaan tämä korvaan menevä juttu, niin tässä oli tämmöinen pussi näitä kaikenlaisia erilaisia, mä laitoin noin pienimmät, ja jos nyt selitetään vähän tästä, että mitä mä oon näistä tykännyt, niin noi pienimmät, niin tuossa on tosiaan kaksi paria aina jokaista kokoa, että se on ihan hyvä juttu kans. Sitten tuossa on tommonen kotelo mukana. Niin tuossa on tosiaan tommonen kaukosäädin juttu kans, millä voi säätää, mutta mä käytän näitä tosiaan yleensä mun läppärissä, niin sehän ei tietysti toimi siinä, mutta joka tapauksessa pitää sanoa tuosta äänenlaadusta jotakin, niin No siis toi kuulostaa kyllä ne paremmat kuulostaa kuin nää, että siinä on niinku enemmän se frequency range on sellainen, että sit kuulostaa aika hyvältä kaikki puheet ja sit sen lisäksi niinku musiikissa niin no noi bassot on ihan hyvät ja silleen en mä osaa oikein sanoa näistä siis mun mielestä vähän silleen, että jos sulla on vaan yhdet kuulokkeet käytännössä, mitä sä käytät, niin jossain vaiheessa unohat sen, että niitä ei tavallaan osaa enää silleen verrata mihinkään toiseen. Et en mä muista, miltä ne kuulosti, ne Custom One Prot, mutta sen mä muistan, että niissä oli aika paljon kas bassoa. Ne oli sellaiset kuulokkeet, mä tykkäsin niistä kyllä. Mä tykkäsin niistä kuulokkeista, mutta niistä hajosi se toinen channeli, se toinen kanava. Mulla oli ne joku 1,5 vuotta hajosi se toinen kanava ja sitten niin kun mä katsoin, että miten ne oli rakennettu, niin ne oli ihan niin kuin, no sanotaan, että ne oli rakennettu hajoamaan, että ne oli ne johdot siellä sisällä, jotka meni niihin elementteihin, niin ne oli niin vitun ohuet, että et en yhtään ihmettelekään, että niistä tuli jotain semmoista ongelmaa, että toivotaan, että nämä nyt kestää sitten niinku jonkun aikaa, mutta joka tapauksessa mä en varmaan tavallisia kuulokkeet ikinä enää hommaa, että mä tykkään tämmöisistä nappikuulokkeista niinku enemmän, ja mun pitää näistä sanoa sen, että nämä menee meidän niinku korvaan niinku tosi hyvin, että nämä pysyy siellä tosi hyvin, ja on niin tavallaan suunniteltu sillä, että se tavallaan lukittuu siihen, missä siinä korvassa on se semmoinen pieni semmoinen pylpyrä siinä, niin tavallaan lukittuu sillä sinne sisälle, ja se on kans hyvä juttu mun mielestä. Mutta joka tapauksessa mä en osaa oikein kuvailla muuten sitä, että miltä nämä niin tavallaan kuulostaa. Se mitä mä nyt oon tässä kuunnellut näistä, no se pitää sanoa, että näissä on aika paljon parempi toi niin kuin se, että miten nämä eristää noita ulkopuolisia ääniä. Että mä välillä niin käytän tämmösiä korvasuojaimia, mä käytän näitä, koska mä meditoin. Nämä tämmöset Beltor joku X2A.
tämä on semmoinen kombo, jonka mä oon todennut, että on hyvä, niin kuin jos tuommoiset nappikuulokkeet ja sitten tuommoiset kuulosuojaimet, jos haluaa niin kuin sulkea todellisuuden ulkopuolellensa silleen, niin tuo on aika hyvä kombinaatio, mutta joka tapauksessa tämä oli tämmöinen hankinta. Näethän saa nappikuulokkeetkin on niin kuin, no, moniin satoihin euroihin ja sitten tuhansiinkin euroihin, että sinänsä mä en tiedä miltä semmoset niinku super high end niinku nappikuulokkeet sinänsä kuulostaa, mutta siinä vaiheessa siinä tulee jo vastaan kanssa se, että mistä sä kuuntelet sitä, että nämä nyt on semmosia juttuja, missä kun jossain vaiheessa mä olin enemmän kiinnostunut kaikista tästä audiosta ja muusta, niin nämä nyt on vähän semmosia juttuja, jotka ei mua oikein niin paljon enää nykyään kiinnosta, että että tavallaan silleen kaikki nämä gear-jutut. Mutta tämmöistä. Mä voisin sanoa silleen, että kun mä oon tykännyt Applen nappikuulokkeista sen takia aika paljon, kun näitä voi oikeasti pitää melkein koko päivän, jos jotain äänikirjoja ja muut kuuntelee ja semmoista, missä on puhetta ja muut, niin ne on tosi hyvät. Ja kyllähän noin niin musiikkiinkin pystyy tavallaan kuuntelemaan, eihän se nyt välttämättä niin hyvältä kuulosta, mutta mä voisin sanoa, että mä en osaa ihan sanoa, että pystyisikö tämmösiä pitää ehkä koko päivää, mutta joka tapauksessa kyllä nämä niinku on oikeasti aika mukavat, ei nämä niinku häiritse siellä korvassa kyllä yhtään, että sille. Tietenkin se, mitä sieltä niistä kuulokkeista tulee, niin saattaa kyllä häiritä, että se on sitten ihan toinen juttu, mutta eli tällaista. Kiitos, että katselit.